Kiitos. Puupomo. Joo, ja kamera käy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eli 30 sekkaa. Ja tästä jos nuottia miettii, niin 5 oikee K. Ja 16, seuraavat valot ja 15 sekkaa. Viisi. Viis. Oikee K. Ja lyhyt vasen helppo. Heti oikee K yli 2. Pitkä vasen K alas. Aukee 100. Lyhyt vasen helppo. Yli 3. Vasen heti oikee K yli. Eli tuolta oikee K yli. Jatkuu pitkä oikee helppo. 120. Vasen nopea risteys. Tuolta. 5. Lyhyt oikee täys miinus yli 2. Lyhyt oikee täys heti vasen nopea lopussa yli. Jatkuu vasen K tiukka. Ja oikee helppo 3. Oikee eri miinus yli 2. Pikkunyppy ja vasen eri miinus. Jatkuu vasen täys ja oikee täys lopussa yli 4. Oikee eri miinus aukee 3. Lyhyt oikee täys miinus. Ja vasen helppo yli 2, lyhyt oikee täys 3. Pikkunyppy vasen helppo lopussa yli 4. Lyhyt vasen täys miinus yli 6. Nyppy ja lyhyt oikee helppo yli 3. Pikkunyppy 3. Lyhyt oikee täys miinus 2, vasen nopea yli. Eli pikkunyppy 3, lyhyt oikee täys miinus 2, vasen nopea yli 2. Oikee helppo 4. Vasen täys yli 3. Pitkä vasen nopea yli alussa 2. Pitkä oikee nopea lopussa yli. Heti vasen täys 2. Oikee eri aukee 3. Eiku 5, vasen täys yli 2. Pikkunyppy oikee laita 4, lyhyt vasen helppo 2. Pikkunyppy 3. Lyhyt oikee täys yli. Jatkuu oikee täys yli 4. Pikkunyppy oikee helppo 2. Pikkunyppy vasen helppo 100. Loiva nyppy. Vasen täys lopussa yli 120. Pikkunyppy oikee K tiukka. 120. Vasen helppo kirraa kooksi. Lopussa yli 4. Vasen täys yli 100. Pitkä oikee K. 3. Vasen täys lopussa yli 2. Oikee eri ja vasen helppo. Aukee lopussa yli 6. Vasen K tiukka. Eli tuolta vasen K tiukka ja oikee helppo. Yli 3. Pikkunyppy. 3. Pikkunyppy ja vasen K tiukka. 8. Lyhyt vasen helppo. Heti pitkä oikee eri aukee. 7. Hyvä Jussi, hienosti menee. Pitkä vasen K. Tuolta ja oikee täys. Lopussa yli 2. Lyhyt oikee täys.
Ja lyhyt vasen helppo yli 2. Lyhyt oikee helppo 4. Vasen helppo 2. Oikee K 4. Pikkunyppy. Vasen eri kirraa lopussa. Ja oikee eri 2. Vasen eri lopussa yli 2. Oikee eri kirraa kooksi. Ja vasen K. Ja oikee K tiukka. Aukee. 2. Vasen K yli. Jatkuu lyhyt vasen eri. 5. Pikkunyppy. Oikee laita 2. Lyhyt vasen eri 3. Oikee nopea tiukka risteys. Eli lyhyt vasen eri 3. Oikee nopea tiukka risteys. 2. Vasen täys. Hyvä Jussi. Ja oikee täys 5. Vasen helppo 3. Lyhyt oikee eri plus. Ja vasen täys lopussa yli. Heti oikee täys 3. Lyhyt vasen täys yli. Ja lyhyt oikee täys yli 3. Pikkunyppy oikee laita 3. Lyhyt vasen eri plus. Ja oikee helppo kirraa vähän. 3. Vasen täys miinus yli. Jatkuu pitkä vasen täys miinus kirraa lopussa kooksi ja puulta. 2. Lyhyt vasen eri plus ja oikee helppo 2. Pitkä vasen täys miinus yli 2. Lyhyt oikee helppo yli 3. Pitkä vasen helppo yli. Ja lyhyt oikee täys miinus 2. Pikkunyppy ja oikee eri miinus. Tuolta se miinus. 5. Vasen eri plus ylös jatkuu. Pitkä vasen eri miinus. 3. Oikee helppo. Lopussa yli 3. Vasen helppo ylös. 4. Pikkunyppy ja lyhyt vasen helppo. 120. Vasen täys. Lopussa yli heti pitkä oikee helppo yli 2. Pikkunyppy. Heti oikee täys miinus. 3. Pikkunyppy lyhyt oikee helppo. Heti pitkä vasen K aukee. Sori. Heti pitkä vasen K aukee. Jatkuu vasen täys 5. Oikee täys 8. Lyhyt oikee eri jatkuu oikee K alas. 2. Lyhyt oikee eri ja vasen helppo. Pikkunyppy 3. Pikkunyppy heti lyhyt oikee helppo ja vasen täys miinus yli 3. Oikee eri plus yli. Ja vasen täys miinus ylös. Jatkuu vasen hidas ylös risteys. Tästä. Heti oikee helppo. Ja vasen helppo yli. 2. Nyt nämä nätisti vaan. Lyhyt oikee helppo 3. Oikee nopee lopussa yli tuolta. Heti vasen täys. 4. Pikkunyppy oikee nopee älä. 2. Lyhyt oikee helppo. Yli 2. Lyhyt oikee eri yli 3. Lyhyt oikee eri yli 2. Oikee nopee älä. Tuolta se nopee 3. Lyhyt oikee täys yli ja vasen K kirraa nopeeksi. Yli, heti oikee eri. Ja vasen nopee. Eli ja vasen nopee siitä. 3, vasen K yli, heti oikee K. 2. Lyhyt vasen helppo ja lyhyt oikee helppo. Heti pitkä vasen nopee. 2. Oikee K2. Oikee helppo yli. 3. Lyhyt oikee helppo. Heti vasen täys. 3. Pikkunyppy vasen laita 2. Lyhyt oikee helppo. Heti pitkä vasen helppo.
Yli alas jatkuu. Lyhyt vasen täys miinus heti oikein nopee. Eli jatkuu lyhyt vasen tuolta se oikein nopee. Ja vasen täys 4. Lyhyt oikein K. Ja lyhyt vasen täys jatkuu. Vasen nopee tiukka. Lopussa yli. 2. Lyhyt oikein K. Lopussa yli 6. Pikkunyppy pitkä oikein eri. Heti vasen eri miinus. Yli. Ja lyhyt oikein helppo. Heti vasen helppo. Yli 4 vasen nopee. Eli 4 vasen nopee tuolta. Heti oikein helppo. 2. Vasen helppo yli 2. Oikein nopee yli. Jatkuu oikein täys. Ja vasen täys yli. Lyhyt vasen eri. Eli 5 ja tuolta lyhyt vasen eri. Ja oikein eri 2. Vasen hidas. Ja risteys. Siitä 2. Hyvä Jussi. Pikkunyppy. Ja lyhyt oikein helppo. Heti. Lyhyt vasen helppo ja lyhyt oikein eri jatkuu. Pitkä oikein K. 3. Vasen eri. Jatkuu vasen eri miinus. 4. Pikkunyppy. Lyhyt vasen täys 2. Nyppy. Sido. Ja oikein helppo kirraa nopeeksi. 2. Vasen K. Lopussa yli. 2. Lyhyt vasen eri lopussa yli 2. Oikein helppo. Yli jatkuu oikein helppo. Yli alussa 3. Oikein eri heti vasen nopee. Eli oikein eri heti vasen nopee. Tuolta. 2. Oikein eri. 2. Vasen täys yli. Ja oikein helppo yli. 2. Vasen täys yli sido 2. Pikkunyppy lyhyt vasen eri. Ja lyhyt oikein helppo yli. Heti vasen täys 6. Lyhyt vasen täys 3. Oikein nopea risteys. 2. Lyhyt vasen täys miinus ja oikein eri. 2. Vasen täys yli ja oikein täys miinus. 3. Pikkunyppy 7. Pitkä vasen täys 5. Pitkä vasen täys lopussa yli 100. Oikee heti vasen K. Eli lopussa yli ja oikee heti vasen K. Tämä oli se puuauto kohta. Okay. Ja oikein nopea risteys. Siitä. Eli oikein nopea risteys. Ja 220. Täällä on asfaltti näköjään alla. Lyhyt vasen helppo ja oikein eri miinus. 5. Vasen nopea tiukka risteys. 5. Lyhyt vasen täys. 150. Hyvä Jussi, hienosti menee. Eli lyhyt vasen täys 150. Oikein nopea risteys. 180. Lyhyt vasen eri tuolta päästä. Joo, ei mitään. Tuolta päästä lyhyt vasen eri plus ja oikein helppo. 4. Lyhyt oikein täys 170. Lyhyt vasen K ja oikein helppo 3. Lyhyt vasen helppo 4. Lyhyt oikein helppo jatkuu. Oikein täys 100. Vasen täys 2. Lyhyt oikein täys 4. Oikein nopea risteys. Tuolta risteys. 3. Lyhyt vasen täys 120. Lyhyt oikein helppo päästä. 3. Vasen helppo lopussa yli. 3. Oikein eri. 8. Pikkunyppy
lyhyt oikee K. 4, oikee K. Ja lyhyt vasen täys yli, jatkuu vasen K. 2. Lyhyt oikee täys yli 4. Vasen K risteys tuolta. Heti lyhyt oikee helppo. Ja vasen nopea risteys tuosta. 2. Oikee täys. Jatkuu lyhyt oikee K ja nyt tämä tarkasti. Ja vasen K 7. Mutta ei kestä pumpata. Lyhyt oikee eri tuolta päästä 200. Vittu kaasupohjassa vaan. Vasen täys miinus ja pitkä oikee täys 3. Rytky 5. Pitkä vasen helppo. Jatkuu vasen täys. 5. Lyhyt oikee täys. Miinus 3. Lyhyt oikee helppo. Jatkuu oikee helppo. 2. Vasen nopee. Eli tuolta vasen nopee. Tuosta just. Ja oikee eri kirraa kooksia yli. 100. Vasen K. 200. Eli tuolta päästä Jussi vasen K. 200. Oikee täys miinus. 150 tuolta päästä. Eli toistan oikee täys miinus. 150. Vasen nopee. Eli päästä vasen nopee ja tämä taas tarkasti. 3. Oikee nopee. Hyvä Jussi. 120. Lyhyt oikee eri miinus 6. Eli lyhyt oikee eri miinus 6. Vasen helppo kirraa eriksi. 4. Vasen nopea risteys. Ja risteys taas tarkasti ja sitten on hienoa se loppu. Ja nyt Jussi nautii. Oikee täys 4, vasen helppo kirraa eriksi 7. Oikee K aukee tuosta 6. Oikee helppo yli 3. Pitkä vasen eri plus. Ja oikee helppo. Jatkuu oikee eri, eli oikee helppo jatkuu oikee eri siitä. Ja vasen helppo 4. Pitkä oikee helppo 3, vasen K. Jatkuu. Eli siitä vasen K jatkuu, vasen täys yli ja oikee täys 2. Pitkä vasen eri plus. Ja pitkä oikee helppo. Pitkä vasen eri plus. Yli heti oikee eri plus. Ja lyhyt vasen täys yli. Eli oikee eri plus ja lyhyt vasen täys yli. Heti oikee helppo lopussa yli heti pitkä vasen helppo yli. Ja oikee täys miinus 100. Oikee täys yli 120. Oikee eri plus. Ja vasen helppo 2. Pikkunyppy, lyhyt oikee helppo yli, jatkuu oikee eri. Plus 3, vasen eri plus. 3, pitkä oikee täys, miinus. Lopussa yli heti vasen täys yli, maali 5, lyhyt oikee täys ja vasen helppo. Hyvä ajo Jussi. Kiitoksia. Ei mitään. Toivotaan, että se riittää. En muistanut pysäyttää kelloa, mutta 5 sekkaa tosta pois, eli 1.8. 18 ja... Jäähän ottaa Kalle. Jäähän, mennään asema-alueen ohi sitten. Joo. Ja jäähän ottaa Kalle. Okay. Mä sain jotain 18.3 kun pysäytin, mutta mentiin muutama... Joku 7 sekkaa ennen.
kamera pois päältä.